Omistajuudesta on mun mielestä parasta se, että se on valinta. Silloin kun sulla on rajalliset resurssit, niin silloin sä joudut valitsemaan sen, mihin sä ne resurssit käytät. Silloin sä teet arvovalinnan. Tätä kautta omistajuus on se konkreettinen asia, joka näyttää sen, että mitkä sun arvot on. Ja henkilökohtaisesti töissä on päässyt semmoiseen paikkaan, jossa mä voin omistautua täysin sille, että saan edistää sellaista asiaa, johon uskon. Mulla on aina ollut tavoitteena päästä rakentamaan maapallolle mahdollisimman paljon uusiutuvaa energiaa. Ja samaan aikaan pystyn tarjoamaan muille ihmisille myös mahdollisuuden päästä omistajiksi näissä uusiutuvan energian hankkeissa. Ja uskon, että he valitsevat tämän omistusmuodon sen takia, että se on heidän arvojen mukainen valinta.